Salah, me voitetaan. Mhm. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill. Loadikselle. Tässä oli utility boxi. Missä? Kato, helppoa. Täällä on pizza, jos tarvit. Jaa. Tästä tulee. Downi. Downi tohon katolle. Se tippui just tohon vitu koloon. Tuolla. Downi. Sillä ei varmaan oo enää toista selfie veikkaan. Kakkonen. Downi. Squad fight. Se oli se viimeinen kaveri. Mä kattelin sitä jotain toista ajaa tuolla noin. Ja. Pois. Benet. Tota yksi vielä niin. Joo. No. On se SVA:kin edelleen. 3-1. Tää viimeinen niin.